Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa Eurotruck Simulator 2 pariin jälleen kerran. Meillä on tänä päivänä hieman erilainen päivä kuin minä muina päivinä tähän mennessä on ollut ja mitä tulee olemaankaan. Eli me joudutaan, kuulkaa, lähteä pankkiin. Vaikka aluksi Jönssi meinasi, Jönssi ei pankin rahoja kelepuuta, mutta nyt on kuitenkin tilanne se, että konkurssihuutokaupassa on sellaiset setit nyt myynnissä ja sellaiseen hintaan, että meidän on pakko lähteä. Ja muutenkin, että hommat saadaan pyörimään isosti, niin meidän pitää käydä meidän pitää päivittää toi meidän oma talli. Ja kun saadaan toi oma talli päivitettyä, niin saadaan nostettua semmonen niin sanottu kulkuneuvo, jolla me pystytään sitten vähän hoitamaan tätä niin sanottua muuta kulkemista, koska ei nupilla niinku hullukaan lähde ajamaan niinku ihan niinku huviksensa vaan joka puolelle. Elikkä lähdetään etsimään pankkia, sikäli mikäli se jostain löytyisi. Onko se tässä? On, se on tässä. Tässä näin on pankki, niin käydään tosiaan täällä vähän jutuilla. Tähän auto tuohon. Ja me tarvitaan me tarvittais se, nimittäin se konkurssipesä Vaasassa. Siellä on talli ja kaksi kulkuneuvoa. Niin se me tarvittais. Siellä on hieta-auto ja sitten säiliöauto. Se on ihan fiksu paikka ostaa. Ja se olisi tosiaan hinta sillä oli 350 000. Siihen hintahan mä sen niin kuin huusin konkurssi ulosottomiehen huutokaupasta. Ja sitten me tarvittaisiin tosiaan oma auto, semmoinen vähän järkevämpi auto kuin pelkkä nuppi. Sitten me tarvittaisiin vielä jotain muuta, niin me tarvitaan oikeasti lainaa niin kuin aivan älyttömän paljon. 3,4 miljoonaa on summat, niin me tarvitaan varmaankin semmonen 400 000, ei ihan piisaa, 500 000, ei tarvi piisata 500 000, 600 000, sillä me pärjätään justiin, sitten meille jää tyyliin siitä varmaan joku 3 000 rahaa ylimääräistä, elikkä noin, sitten lähdetään takaisin tonne Hanehen. Ja mennään päivittelemään meidän... Aha! No. Panit sitten... No, ihme, mersumies. Mitä voimme odottaa? Voi tapahtua ihan mitä vaan. Pitää katsoa välillä vaihteistoakin vähän, että mitä vaihteita ne oikein lykkii. Lähdetään tosiaan käymään siellä Vaasassa. Katsomassa, mikä on Vaasan meininki. Mutta sitä ennemmin päivitellään vähän tätä meidän rakennusta. Jotta mikä täällä on homman nimi. Otetaan tänne toinen paikka, että saadaan henkilöauto, jolla saadaan sitten kulkija. Tai mä en ota varsinaisesti henkilöautoa, vaan mä otan pakettiauton. Niin sillä on mahdollisuus myöskin kuljettaa jotakin, jos nyt vain sellainen homma sattuu, niin saadaan silläkin jotakin ehkä mahdollisesti vietyä. Ja sitten lähdetään kohti Vaasaa katsomaan, että minkämoinen rytöläjä me ollaan niin oikein oikeasti saatu. Elikkä näin, ja sitten mä tosiaan soitan pari puolalaista tänne rakentamahan, niin saadaan tänne lisää tilaa. No niin, ja kuten näkyy, puolella on se pojat siinä kävi rakentamassa, ja nyt meillä on tällainen mieletön kolmipaikkainen talli. Saadaan mahdollisesti tänne yksi työntekijäkin otettua, jos siltä tuntuu, vai onko se nyt kaksipaikkainen talli, kun tuo yksi paikka on tuota löyty romua täyteen, mutta vähän isompi toimisto saatiin semmoiseen, 180 000. No joo, sitten kuulkaa, lähdetään kohti Vantaata. Vantaata seuraavaksi. Pannaan Vantaalle täppi.
meidän pitää Vantaalta käydä ostamassa meille auto. Olisiko se Vantaan kohta jossain täällä. Onko tuo Vantaata? Ei. Vantaa on niinku täällä, mutta mihinäs täällä olisi? No se täytyy olla, se on varmaan tuo tuolla. Niin lähdetään Vantaalla käymään. Ja. Kokeillaan, jos saatais ostettua sitten meille pakettiauto tälle päivälle. Olisihan se kiva, kun nämä hommat saisi tästä niin kuin jouhevasti rullaamaan, koska eihän sitä nyt mitään tule. Eihän me nyt voida oikeastikaan niin kuin näitä hommia kaikkia hoitaa pelkästään se sillä, että meillä on vaan nuppi. Koska tällä nupilla ajaminen, niin tää vie aivan jumalattoman paljon polttoainetta. Tää tulee kalliiksi tällä ajaa, ja muutenkin on tää nyt raskas ajaa niin kuin siinä mielessä, että niin kuin esimerkiksi nytkin, että johonkin Vantaalle tai Vaasahan, niin lähteä katsomaan pelkällä nupilla, että minkämoisen konkurssipesän me ollaan ostettu, niin ei ole mitään järkiä. Jotta fiksumpaa vain suoraan lähteä niin kuin ostamaan pakettiautua meille. Tosiaan Vantaalla on Iveco-kauppa, niin lähdetään sinne sitten sellaista hakemaan. Iveco-kauppiaalla. Silloin oli siellä joku vähän vanhempi ransiitti. Ransiitti, niin mun mielestä ransiitti on ihan semmonen, usko, että se on, tai se nyt mikään vanha on, mutta tuntuupas jarruttomalla tämä vehejä nyt. On siellä kuitenkin jarruuspaineet ja kaikki, että pitäisi olla niinku ihan jees, mutta jotakin tuntuu nyt ihan ihmeen. Tuuttako te? Vitun pässä. Ei ne osaa tulla. Kun ei osata, niin ei osata. Mutta eipä meillä pitkä matka tästä loppujen lopuksi Vantaalle. Tästä tulee varmaan vähän pitempi jakso tänään, mutta niinku pääsette vähän niinku kärryille siitä, että minkämoinen systeemi tässä on yleensäkin kyseessä. Tää on nyt vähän rakennettu sillä tavalla, että mä en ole koskaan kenenkään nähnyt moista systeemiä niinku tekevään. Ja tosiaan ehkä jossain kohtaa meidän on mahdollista, jos me löydetään jotain fiksuja työntekijöitä, niin laittaa sitten tuota niin työmiehiä ajamahan joko tänne Turkuun tai sitten esimerkiksi hietauton puikkoihin sitten tuonne Vaasahan. Se voisi olla ihan hyvä homma, jotta Vaasassa olisi joku ajamassa kuitenkin edes jotain, mutta sitten taas se, että mistä me löydetään. Meidän pitäisi melkein löytää sitten tuota jostakin Etelä-Pohjanmaa suunnalta niin kuin rekrytointitoimisto, että saataisiin niin kuin semmoinen oikea asenteellinen työntekijä. Että ei nyt Vantaan rekrytointitoimistosta oteta mitään kaveria, jos se on kuitenkin joku Etelä-Vetelä. Sillä ei niinku noin niinku typerästi sanottuna. Siisti rellu. Joo, ja headtrackerin tosiaan laiton käyttöön. Otin sitä vähän ominaisuuksia pois, esimerkiksi se, että se lähenee ja kaukenee ja sitten, että se liikkuu ylös-alas suunnassa ja vielä sivuttaissuunnassa. Eli mä pystyn tästä vain itse asiassa kääntelemään tätä päätä, joka on itse asiassa toimii tässä niin kuin täydellisen hyvin. Lopuksikin jaksoin tosiaan sen tuohon kötöstellä. Mutta on se, kun tätä niinku katsoo tätä touhua, niin tässä menee niinku aivan älyttömän paljon menee polttoainetta, niin esimerkiksi tähän Vantaan reissulle. Niin mä mieluummin teen niin, että mä tosiaan otan ja ostan sieltä tosiaan niin pakettiauto, menee paljon vähemmän polttoainetta ja sitten se kulkeminenkin on vähän mukavempaa, kun ei tarvitse ajaa rajoitinta vasten 90, vaan saa oikeasti päästää 100 menemään. Ja mitä liian nyt sitten saakaan päästä. Sitten meidän pitää vielä lunastaa johonkin kohtaa siinä. Siinä on mun mielestä, sitten mun pitäisi Vaasassa tehdä sitten ne kaupat siitä mestasta, niin siinä Revel Centerin, tai siinä torilla, niin siinä Revel Centerissä itse asiassa meillä on tapaaminen sitten tuota niin konkurssipesän haltijan kanssa.
Sille lyödään rahaa kourahan 350 tonnia, se oli itse asiassa erittäin halpa. Mutta sitten taas katsoo sitä, jotta meidän pitää niinku päivän aikana tienata toistakymmentä tonnia rahaa, että me saadaan pelkästään lainat maksuhun, niin siinä on oikeasti duunia. Se ei tule olemaan mikään ihan pikkuhomma, mutta ei se, jos ei uskalla, niin ei silloin tapahdukaan mitään. Jos ei uskalla ottaa riskejä, niin ei silloin voikaan niinku päästä eteenpäin. Tää on vähän niinku riskibisnes nyt tällä hetkellä, mutta se on nyt parempi, että painaan kuitenkin meininki siihen, että saadaan niinku mahdollisimman isolle homma heti alkuun, niin saadaan kaikki systeemit, miten pitää olla. Ja kyllähän se nyt on huomattavasti kivempi jollakin transitilla lähteä Vaasaan ajelemaan, kun se tässä kulkoo. Tai mä luulen, että se on ainakin yli 100 pääsöä, niin tämä nyt on tällainen rajoitinta vasten 90. Tähän tuo satana, onkohan tuo juopuksessa tuo kuljettaja tuo seressä? Jumalat, PT Ruiseri. Ai että. Kyllä kuka. PT Ruiseri. Rute Peiseri. Jaha. Sieltä vissiin käännytään johonkin. Espoo. Espoo olisi tässä. Me mennään tuohon Ruiserin perään, niin päästään siitä sitten kääntymään tuonne. Onko se nyt periaatteessa sitten, onko se jo tällä alueella sitten se kauppa, mihinkä me ollaan niinku itse asiassa matkalla? Onkohan se tossa, kiertäänpäs tuosta. Mä en oikein tiedä, mitä tuolla on, niin kiertähän tuon kautta. Koska siellä saattaa ihan hyvin olla. Täällä on huoltoasema ainakin. Siinä on jotain, mutta mikä täällä on? Onks täällä niinku rekrytointi? Tää rekrytointi. Justihin näin. Niinku, sanookos me jotakin siitä etelänvetelä touhusta? Taisin mä sanoa. Toistaiseksi ei tarvi nyt tankata. Se on ihan hyvä homma. Mennään tästä lähetään. Oi, ei tuu ketään. Tästä lähdetään tänne päin. Mä uskon, että se pitäisi olla aika lailla nyt tossa. Tossa, jos ei sitten ole siirretty Jyväskylähän. Toivottavasti ei ole Jyväskylähän siirretty, kun sinne on sitten taas ankeamatka sinne. Sinne lähtiä sitten täältä ajamaan. Mutta katsotaan nyt. Mun mielestä täällä se oli, mitä mä keltaista pörssistä katsoin. Niin mun mielestä se oli, että Vantaan Iveco. Iveco myyjä. Nyt siellä on ainakin Ivecon liput, niin helekkarin hyvä homma. Helekkarin hyvä homma. Päästään vähän kauppaa tekemään. Ältä näin. Olisiko se tässä? Voi perse! Mitäs se kello on? Niin joo, siinä on sit vielä helvetti toi sunnuntaike. Nyt muuten tätä asiaa en huomannutkaan kattua, että meillä on tässä nyt olemassa tällainen pienimuotoinen ongelma. Meidän pitää nukkua tossa takana, mutta joudutaan menemään tuohon huoltoasemalle takaisin. Tässä ei ole mihinään semmoista paikkaa, mihin olisi luvanvaraisesti saisi nukkua, niin on kuitenkin vartija tulo yöllä tuohon jotakin kähäjämähän, jos siinä rupeaa oikein niin kuin timmisti nukkumahan. Jos siinä pari päivää nukkuu, niin kyllä mä sanon, että kyllä se tuota niin on vähän sitä mieltä, että ei helvetti, ei muuten käy. No, ei se mitään. Ei tässä hätä tämän kummallisempi ole. Joo, kun se tuleekin se perkeleen sitten vielä se. Niin joo, mutta onko se nyt sitten, nyt ollaan lauantais, niin Niin. Ja kellohan oli nolla, niin periaatteessahan hei, se on tänään vielä auki. Kun nukutaan vain aamuhun asti, niin senhän pitäisi kaiken järjen mukaan olla
olla auki. Eihän tässä ole mitään hätää. Otetaan ja painellaan. Miinas täällä on sellainen kohta, mihin saatais niinku ottaa ja makoottaa ittiämmä. On se tuolla sitten. Helvetin. Kytkin. Se on ilmeisesti tossa reunassa. Täs näin. Kyllä. No niin. Oikein hyvää huomenta. Ja täällä vähän jarruihin kerran tähän painetta. No eipä se mitään. Kyllähän me se voidaan tehdä. Nopiaakin se kertyy siinä, ei siinä ole mitään. Vähän meinaa olla vissiin jarrut heijos kunnossa. Periaatteessa ei pitäisi yöunien jälkeen kyllä vielä tuota niin paineitten karota, mutta. No. Näin se joskus on. Tai sitten mä oon koko yön hakannut jalalla jarrupoliinta, niin että on päässyt paine pois. Se on pussi hajalla. Okei. Sitten lähdetään takaisin Iveco-kauppahan. Joo, tästä ei saanutkaan näin päin edes tulla, herran jumala. Tosti ei kukaan vaan huomaa. Tosti ei poliisia tuu, millään mullahan ei ole väliä. Kun sillä, ettei poliisi vain tuu. Vasta vaan yli. Lähdetään tuonne. Ostoksille. Eikö se 9:ltä auennut ja kello on nyt sitten vähän vajaa 10, niin hyvin on aikaa ostaa ja sitten hyvin on aikaa vielä pamahuttaa tämän vuorokauden aikana tuonne Vaasahan katsomaan, mitä on tosiaan touhuttu. Mitä on tullut ostettua. Mä en yhtään tiedä minkämoista laitteistoa ja vehjettä siellä on. Sen mä tiedän, että siellä on joku 800 000 ajettu vanha Scania ja hieta-auto ja sitten on joku karvan verran alle 700 000 päästelty FH16-ainen. Kuvista nähden ihan siistinäköinen se FH ainakin oli, mutta tuota niin. Liekö sitten minkämoinen? Onneksi nyt oli sitten havaitti tuon, että se on onneksi nyt vielä tänä päivänä auki, niin me saadaan tosiaan tehdä täällä kaupat. No niin, tässä on kuulkaa meille ransiitti. 120 hevosvoimainen peto, 6 vaihdetta, ai saakeli. Tällainen kyllä, täällä oli kuulkaa tällainen ihan nätinoloinen ransiitti, mutta saa nyt nähdä kuinka sitten pelaaja toimii ja näin poispäin, että onko tästä nyt sitten loppujen lopuksi mitään. 50. Tämä oli joku reipas 50 tonnia, mitä tähän meni rahaa, ja ai saakeli, kyllä mä sanon, että aika kallis oli ransiitti. Mutta katsotaanpas nyt, miltä meidän kauneus näyttää. Siis tämähän on oikeasti ihan hieno. Hyvä istumakorkeus, tätä on hyvät näkyvyydet, mukavalla korkeudella peilit. Täältähän näkee ihan hienosti, lähteeköhän tää käyntiin. Lähti. Joo. Joo, mikseikö me tällä Vaasahan tärähytetä? Yhtäkkiä ainakin tuntuu niinku toimivan. Tankkikin on täynnä. Vihtu, mehän päästään tällä hienosti Vaasaan. No niin, navigaattorihin on tässä olisi ollut tuossa soittimeskin navigaattori. Nyt niitä on 2, voi helvetti. No. Pitää se, kun ei tiedä sitten, siellä saattaa olla, että siellä ei välttämättä rekas ole navigaattoria, niin pitää sitten laittaa sitten. Tämähän on ihan tuntuu
aika väkevällekin. Tosin kyllä aika jarruton tuntuu olevan. Lähtönopeus on kyllä jäätävän hyvä. Se on varmaan, kun se on toi 1.5 eko, niin se on lähtee hyvin silloin vääntävä turbokone. Ja tosiaan meillä on tästä jonkun verran matkaa Vaasahan, mutta me nyt päästään tällä luultavasti, mä uskon, että päästään pikkusen nopeampaa kuin tuota niin. Vittu, oliko tässä mailimittari? No olipa tietenkin. Siis mistä siis kuka tällaisen on? Onko näitä mukaan Jenkeissä? Tällähän pääsi kätevästi. Oliko tässä poliisi jossain? Oho, pahus soikohan. Tänään tulee tosi pitkä miinus pankkitilille, mutta se on välillä tällaista. Ei siinä paljon auta. Itkut markkinoilla. Tai en mä nyt tiedä. Ei nyt oikeastaan se miinusta vasta tullut kuin tuon sakon verran, jotta se nyt on periaatteessa. Vähän pitää totutella tuohon nopeusmittariin. Se on. Tuleeko meillä poliisi oikeasti vittu perässä? Jossain sen poliisin kyllä täytyy olla nyt hyvällä kytiksellä, kun mä saan koko aika. Aina vain on 50 nopeusrajoitus. Muuttuisiko se nyt 80? Saadaan vaan mennä tästä jo pihalla. Itse asiassa meidän pitää mennä tästä pihalla. Ei saada, vaan meidän pitää mennä. On se hyvä, kun poliisia on niin paljon, että ei saa yhtään tyypitettyä, että kuka ransiitti kulkoo. Mutta kyllähän tämä niin kuin menee. Mikäs tässä on lötköttää kohti Vaasaa? Tässähän pääsee kätevästi menemään. Ai että, onpas tämä muuten mukava auto vielä. Kolmostielle olisi. Niin, ja oliko sit oli vissiin joo, sit oli reitti niin kuin poikki. Johon meni pikkuisen liika pieni vaihe päälle. Mennään tästä sitten kohti Tamperetta kolmostielle. Näetään varmaankin Tampereen ohi. Vähän meinaa olla vaihteet tässä hukas. Se on jännä tää moottori, kun se on niin tosiaan niin erikoisesti vääntää, jotta tuntuu tosiaan, että täällä on niinku potkua aivan jumalattomasti tässä vehkeessä. Ja niinku tuntuu, että se kulkupuoli on niinku, se on niinku älyttömän hyvä. Ja niinku hyvin vakaa tämmöiseksi niinku pakettiautoksi. Mä oon aina tykännyt ajaa ransiitilla. Tää tuntuu niinku perkuleen toimivalta. On kiva päästellä menemähän. Ei muuta kuin sieltä vaan ohitte tuosta. Nähtäisiköhän me, olisikohan täällä linnatuuli. Linnatuuli, se olisi kiva pysähtyä, mutta nyt ei tosiaan keritä. Nyt on pakko paahtaa. Meillä on kuitenkin Vaasahan matkaa aika runsaasti. Niin. Ajattelin, että tästä on niin kuin guesthouse, linnatuuli. Pitäisi tulla täällä. Nice. Voi perskutin rallaa, kun tuo mittari on nyt, no 70, se on niinku 110 suurin piirtein, mitä me päästään. Saadaan varmaan vähän nostaa, jos menisi 120. Se linnatuuli oli ilmeisesti siinä, tai niin mä uskoisin. En mä siinä kyllä siltaa nähnyt, mutta ei se nyt ole väliä. Siisti kärrysy.
nimenomaan se kärry, ei se auto. En tarkoittanut sitä autoa nyt sillä sanalla siisti. Joo, Hämeenlinna. No niin. On kyllä saakeli hienosti, kun nämä on tehty nämä paikat tänne ihan oikein. Siis tää on tää Hämeenlinnakin tää silta tässä, niin, tai tunneli, silta, tunneli, niin. Whatever, hienosti tehty. Anyway. Jos laittaisi valokki päälle, ei tarvitse niistä kenenkään saatana rutista. Ei sen takia tarvitse pysähtyä ja puhalluteta. No, kyllähän tämä oli hyvä ostos. Tämä on kuitenkin tarpeellinen siinä mielessä, että kuitenkin niin kuin täytyy pitää se mielessä, että bisneksien täytyy laajentua ja niitä täytyy koko ajan niin kuin bisneksiä ruokkia, että kun tulee niin kuin, jos tulee niin kuin toisia järkeviä tommosia niin kuin huutokauppakohteita, mitä kannattaa niin kuin ostaa, niin totta kai pyritään nostamaan. Meillä on kuitenkin lainalupaus 3,4 miljoonaan asti pankista, niin se on mun mielestä ihan jäätävän hyvä lainalupaus. Ja sillä saadaan, niin kuin, sillä saadaan paljon tuhoa aikahan. Mutta sitten tietysti jos 3,4 miljoonaa meinaa ottaa lainaa, niin sitten myöskin niiden rahojen pitää, sitä rahaa pitää sitten tulla. Ja tällä hetkellä niin kuin päivätulot on siinä varmaan joku 8-9 tonnia ehkä päivässä on nyt ollut ja, mutta ehkä me saadaan mahdollisesti lisää tuloja. Oho, meinasitko tsiepata siitä johonkin ihan muualle? Vähän näytti sitä, että meinas käydä vähän huonosti. Eikö Mitsusta löydy potkua? No niin. Ei kun Vaasahan, tuossa on kyltti Vaasahan. Tää mennä tän setä Mercedeksen perässä. No niin. Vaasa ja Pori. Tuosta tuonne. Joo, olisi kyllä pitänyt sanoa, mä en havainnut katsoa siellä kaupassa yhtään, että tässä on tosiaan mailimittari. Jos on ollut paljon hauskempi, se on ollut kilometrimittari, niin taisi olla niinku yksinkertaisempi niinku itsellekin tämän nopeuden hallitteminen, mutta mitä sä nyt meinaat? Eihän tuolta puolelta nyt ohittepäs, tää loppuu kaista. Ja suoraan tänne näin, niin saa panottaa vain ohitte. Mä saakin vetää sitten, no Ylöjärvellä loppuu moottoritie. Tai sehän loppuu siis ennen Tamperetta täältä päin tullessa. Onko tossa Bill Dema? Me ollaan ilmeisesti Tampereen ohitustiellä. Joo, me ollaan ohitustiellä tällä hetkellä. Miss Bauhaus? Where is the Bauhausin iso kyltti? Se olisi pitänyt tulla jo. Olisiko tuossa on varmaan kolmen kulman ABC. Mä luulisin. Tuossa on nimittäin tuo helvetin iso liikenneympyrä. No niin, ITCC. Annas mennä nyt. Pitääkö ruveta oikeasti kepittämään? Pitää. Mene nyt. Tässä on koko päivää aikaa. Mitä vittua täällä nyt tapahtuu? Vaarallinen tämä. Ihme satana munapää. Tuu tänne Hitahian kaistalle. Mä vähän meinaa niinku... En tiedä, onko tää aivan täysin kunnossa tämä vekotin. Vähän meinaa omituisesti välillä toimia. Kun laittoo kutosen päälle, niin se sammahti. Ja kaikennäköistä vikavaloa sitten, no mut Fordi hei, pitää muistaa nyt se. Ihan sillä varauksella tietysti ostin, että tiesin minkä muista laitteesta on kyse.
Ja täällä on ohitustilannetta meneillään, se pääsisinköhän mä samas imus ohitte. Ehkä mä pääsen. Kuru ja Pori ja tässä keltaisella viivalla ei kyllä viitti lähteä tääkäsemään. Oniin! Joko. Voi tässä nyt viedä se saatanan muuntaja siitä, vaikka tiesikin. No ne, nyt. Kyllä on keltaista viivaa. Täytyy sanoa, että niinku ihan oikeassa kielemässä tätä väliä tulee kyllä kirottua aivan tarpeeksi. Heti Ylöjärven jälkeen Parkanosta Jalasjärvelle tämä tie on mun mielestä ihan jäätävän, tai niinku siis Ylöjärveltä Jalasjärvelle tämä tie on aivan jäätävän perseestä. Meillä on kyllä pikkuisen ylinopeutta, toivottavasti ei tule poliisit vastaan, nimittäin kajahtaa semmoinen parin tonnin lappu niin kuin välittömästi. Meillä on nimittäin niin paljon ylinopeutta, ja se on kuitenkin, että mä oon vetänyt jo 2 ylinopeussakkua tälle päivälle, niin ei välttämättä niin kuin ole ihan maailman paras asia, niin kuin miettii siltä kantilta, että mulla on kuitenkin ammattiautoilijoilta, niin lähtee vittu vielä kortti. Sitten joudutaan ajattamahan pelkkiä, pitää ruveta rekrytoimaan sitten jotain vantaalaisia kuskeja tänne, niin ei tästä tule mitään. Ai hyvin ehtii. Vähän se meinaa olla tiukka paikka, mutta ehtii. Hyvin ehtii ohittaa. Näin ja... No vittu, nyt mennään kyllä keltaisella viivalla. 3 tonnia lähti siinä. Meillä oli vissiin toloppa. Olishan tämä nyt pitänyt muistaa. Mä oon pistänyt 10 tonnia sileeksi tänään pelkästään sen ylinopeussakkoihin. Ja siltikään ei ymmärrä. Älä aja ylinopeutta. Aina vaan lisää ja lisää. Lujempaa. Lisempää. Tuossa pitäisi olla ehdottomasti tähän autoon, jos pitäisi laittaa skanneritutkasta. Olisikaan semmoisen saanut lisävarusteena. Olisi nimittäin ollut oikeasti ihan pirun hyvä, jos vähän tiennyt himmailla. Tähän pitää hankkia semmoinen. Ehdottomasti tutkan paljastin pitää hankkia, koska muuten me menemme tähän kaikki rahat tämän auton kanssa. Tää on vain yksinkertaisesti liian cool. Tää kulkee ihan liian lujaa. Minä seuruilla me nyt olla. Ei mitään käsitystä. Ei sitten niin pienintäkään käsitystä. Keltaista viivaa vain on. Ohituskieltoa löytyy. Saisko tästä jo... Ei, nyt alkaa... No onneksi alkaa ohituskaista, me helvettiin siitä. Viivalle. Häh. Fiude jää. Niin vai tullaanko me Vaasan motorilla? Tullahan ilmeisesti. Joo. Ollaan Vaasan motorilla. Ei tästä nyt loppujen lopuksi sitten kauaa tuosta Vantaalta pyyhkiässä. Aika nopeasti me tultiin. Tultiin, ettei siinä kauaa. Pitää jäädä siihen tosiaan siihen torille parkkiin vain sitten ja käydä sitä käppäilemässä siinä konkurssipesän hoitajan puheelle ja lyödä pinkka sille käteen ja lähteä sitten sinne tallille katsomaan, minkä monen talli meillä on. Tää Vaasa on niinku mun mielestä, tää on sikahienosti mallinnettu. Dikkaan tästä. Toi torialue on justi ja toi Revel Centerit ja kaikki siinä, niin ainakin jotenkin niinku se vaan toimii. Näs tästä näin ja... Oho!
Menikö pikkuusen pieni vaihde päällä? Saa nähdä, ettei vielä tärähetä Mondeon perään. Olishan se huvittavaa. Tässä kohtaa sitten vielä jää joku kolarike. Mä oon nyt itse asiassa vähän väärällä kaistalla, mutta millä tästä pääsee? Tai itse asiassa tästähän nyt paremmin pääsee tältä kaistalta. Jos niin joskus valot vielä vaihtuisi. Näin ja... Me ajetaan auto tähän. Ja minä käyn tuolla sisällä hoitamassa kaupat. Niin. No niin. Se on kuulkaa tili tyhjä. 350 000 meni rahaa niin, että tuntuu. Ja nyt sitten kun tästä pääsis vielä tielle ilman, että kuoloo, niin päästäis tonne sitten tonne meidän tallille päin, joka on tossa sitten palan matkaan pääs Vaasalandia toisella puolella, eli sillan takana. Toisaalta se on vähän tympeä, että tästä Vaasalandia on keritty purkamaan jo, ja se on kerinyt kasvaa jo tällaista horsmaa. Se olisi nimittäin ihan mun mielestä toisaalta semmonen lapsuuden muisto. Se on kyllä harmi, että asiat menee tällä tavalla. No. Pahus soikohan. Mutta eihän niillä asioille mitään voi. Niinhän se vain on. Vaasa oli siinä mielessä hyvä paikka ostaa. Ostaa tämmönen. Siellä oli jotain muitakin, oliko Lahdessa oli joku kans, mutta itse asiassa se olisi ollut halvempikin, mutta se oli vähän semmoinen köpönen ja siellä ei se ollut minkäänmoista kalustua, niin en mä sitä sitten ottanut ollenkaan. Että se on järkevämpi ostaa tämä täältä. Tämä on kuitenkin hyvien reittiyhteyksien varrella. Tästä lähtee, tässä on satama ihan vieressä. Pääsee suoraan Uumajahan, jos siltä tuntuu ja näin poispäin. Että tässä on ihan tosiaan fiksut systeemit. Eli me ostettiin sitten tämän kokoinen talli tästä. Tähän meni rahaa aivan törkeen paljon. Mutta onhan tää nyt, katsottani, onhan tää nyt hieno. Siis eihän sitä nyt mihinkään pääse. Me saadaan tankattua tässä ja kaikki niinku semmoset asiat niinku hoidettua. Ja pihamarkki on niinku tosi siistiä, että onhan tää nyt niinku, tämähän on niinku oikeesti aivan perkeleen hieno. Ja kun katsotte tänne sisälle, niin katokaa nyt. Siis täällä on oikeesti, täällä on tosi hienot mestat ja näin. Katsotaanpas vähän sitä sitten, että minkä muista kulkupuolta meillä täällä on. No niin, tässähän kuulkaa, meillä on tällainen sitten 600... Mitä täällä on mittarissa? 695 000. Ai saakeli. On tää nyt ajettu, mutta käyntiin tuntuu lähtevän yllättävän hyvin. Navigaattori on vissiin pimeänä. Ainakin yhtäkkiä katsoo, niin navigaattori on pimeänä. Ja säiliövaunu näyttää olevan perässä. Pitäisikö meidän käydä tossa? Joo, kyllähän tämä kelepaa. Tämähän on ihan siisti. Esson, ilmeisesti joku Esson vanha tuota, niin systeemi. Niin mikäs tällä on päästä? Jos tää siinä mies vaan tää toimii, niin... Mutta kyllä tää niin käyntiin lähtöön ja tuntuu ihan tosiaan toimivalta. Saadaankos me tää kierrettyä tässä jotenkin ympäri tämä vekotin? Mistä ovesta me päästään sisälle, päästään tästä kakkosesta. Mä en nyt tällaisen kummemmin vielä lähde mitään tuota niin ajamahan, mä ajan tänne vaan sisälle. Suoritetaan näille pesuja, käydään sitten katsomassa toisten lasten kuvat helvettiin tästä. Ja
sen sellaista. Tämähän vaikuttaa heti hyvälle. Tämä on niinku vissiin ihan hajalla. Oi Jeesus, käydään edes tuossa pyörähtämässä tuossa. Älä käy nyt tulkaa alle. Täällä ei ole navigaattoria, ei mitään. Täältä on kaikki lähtenyt niinku joukkoon. Onko tuossa niinku... Joo, tuossa on uumaja. Tämä vaikuttaa nyt vähän siltä, että... Tähän tulee palaamaan muuten jonkun verran rahaa, että tämä saadaan niinku kondikseen. No, tietysti halpa hinta. Minkäs sille voi? En mä nyt uumajahan kuitenkaan tästä mee, mutta mä nyt kierrän vain täältä. Täältä näin, vai onko mulla mahdollisuus tästä muuten vittu heittää enää niinkun... Enhän mä nyt tällaisella romulla voi laivahan ajaa. Tää jätti tähän nyt. Voi vittu. Jaha! Okei. Elikkä tota niin... Siinä on uumajan potski, mutta... Meillä ei... Tän saa varmaan hinata tästä sitten takaisin tonne. Ei... Tää ei puhu enää mitään. Mutta meikäläinen kiittää kuittaa, tästä tuli tämmönen vähän pitempi jakso, mutta näette nyt, tällaiset systeemit on ostettu. Olisihan tän nyt ollut perkeleen kiva, kun tän olisi saanut tätä pois, mutta... Meidän matka päättyy tänä päivänä tähän. 33 tonnia on kassassa rahaa jäljellä, meillä jäi tiukka 10 tonni vissiin lainarahaa. Vielä, että saadaan niin kuin näihin asialliset vehkeet ja kaikki, paitsi että tämä nyt tulee sitten varmaan maksaa tämän vehkeen huolto jonkun verran, että päästään niin kuin hieranajohon tai saadaan joku tekemään tätä hieranajohommaa. Mä vähän luulen, että tämä ei mitään kauhean tuota niin arvokasta touhua ole tästä mitään hietahommista, mitään miljonääriksi ryhdytä ja muutenkin meidän pitäisi löytää vielä rekrytointitoimistosta tämmöisestä jostain asialliselta seuralta, että saadaan oikeita työntekijöitä. Mutta meikäläinen kiittää kuittaa, kiitoksia jälleen kerran, että olette mukana ja moi moi!